No tervehdys taas. Täällä ollaan nyt virittäydytty kunnolla kesätunnelmiin, että Kalliomäen kirsikkapuistokin näyttää oikein hyvältä tällä hetkellä. On niin mahdottomasti kukkaa kirsikoissa, että en muista, että nämä puut olisi vielä kertaakaan näyttänyt näin komealta. Nättiä on. Mutta voitaisiin vähän nyt tutkia, että mitä on tapahtunut nyt kevään ja kesän taitteessa. Ja tässä on muuten tämä läntti mukavasti kasvaa jo vihreätä, mistä tuli niitä juurakoita kaivettua. Ja täällä on tämä työmaa. Mennään sitten kurkkaamaan vähän tuonne kasvimaan perälle tästä. Peruna on nyt sitten taas tullut istutettua niin täällä omalla maalla kuin sitten tuolla porukoittenkin tiluksilla, että tämä oma on tämmönen vähän vaatimattomampi. Siinä on nyt 4 riviä siikliä tulossa, niin saa sitten uutta perunaa siitä toivottavasti jossain kohtaa. Ja tähän olisi tarkoitus pistää avomaakurkkua ja tuonne vähän peremmälle tulee kurpitsaa ja sitten noitten perunarivien taakse olisi tulossa hernettä, että täytyy näitä saa sitten kanssa vielä pistää, mutta eihän tässä nyt vielä ainakaan kuvaushetkellä niin olla kesäkuun puolella, niin kiiruttaa ei ole. Ja kasvihuonehan on valmistunut hyvin pitkälti, että täällä on nyt sitten jo täältä on tulossa kasvihuonekurkkua ja viinirypälettä tuli laitettua muutamat alut. Tässä on tämmönen joku punertava makea lajike ja sieltä on pieniä rypäleitä ilmeisesti jo tulossa, että hyvin varhain on vissiin kukkinut sitten, kun näyttäisi ainakin siltä, että siinä on ihan jo rypälettä tulon päällä. Ja tässä on sitten tämä toinen lajike, tämmönen sinertävä punainen ja vähän semmoinen kuivempi, mutta ihan kiva rypäle sekin, että katsotaan minkä verran näistä tulee sitten tänä kesänä, kun tuli nämä alut laitettua nytte. Tännehän on kaikennäköistä tulossa. Esikasvatuksessa on sitä paprikaa on ja chilejä ja kurpitsa, ei kun kurpitsa menee pihalle, mutta tomaattia ja olikohan sitten vielä jotakin. Sitten noita yrttejä tarvii pistää ja tänne on tullut tehty tämmöiset hyllyt, että saa noita chilejä sitten tuohon ruukuissa pistettyä, kun monivuotisia on, niin saa kannettua ne sisälle tästä. Tuolla on tämmöiset tuuletusräppänät, tarvitsisi vielä keksiä palikat tuohon väliin. Mutta tältä näyttää tämä kasvihuoneprojekti tällä hetkellä. Seuraavaksi voitaisiin mennä vähän kurkistaa perunaistutustunnelmia sieltä porukoitten tiluksilta, niin hypätäänpä tästä välillä vähän niihin maisemiin.
niin, se löysi perunapaikkansa sieltä vanhan kunnon harmaaferku avustuksella. Ja tässä on taas uusi päivä sarastamassa ja voitaisiin jatkaa vähän kierrosta, että mitä täällä tiluksilla tapahtuu. Sain tuossa pienellä ajan rankaakin, niin sitä pitäisi tuosta pätkiä ja pilkkoa tuota puuhellaa varten. Saa semmoista kivaa pientä polttopuuta sitten högforssia varten. Siinä jonkun verran sitä on jo tullut tehtyä. Tämmöistä pikkusta pientä kivaa puuta sitten ensi talven pakkasia varten siinä kuivumassa. Niistä tulee varmaan joku tommonen motillinen tuon reservin lisäksi, mitä tuolla liiterissä on valmiiksi kuivaa. Tuossa joku katseli ja kyseli, että minkä takia leikkaan nurmikkoa, niin kyllä mä tykkään täällä pitää reitit vapaina sillä lailla, että ei tarvitse pelätä mitään punkkeja tai käärmeitä, kun punkkeja täällä on ollut ihan omissakin kintuissa ja näin, mutta en minä niin näin monimuotoisuuden ja ötököiden puolesta olisi yhtään härissäni täällä, kun kyllä täällä vähän niin kaikki rehottaa enemmän tai vähemmän. Ja täällähän kasvaa paljon näitä jotakin villiä orvokkiakin. Tässä huusipolun varrella ainakin on jonkun verran. Mutta kyllä täällä on tämmöistä villiäkin luontoa ympärillä. Mennäänpäs kurkkaamaan, mitä tuolle tammelle kuuluu tuolla reunassa. Taas pörriä sit pyörii jossain tuossa ympärillä. Mutta täällä on tämä tammi. Sehän näyttää oikein komialta. Se tuli pistettyä 5 vuotta sitten, niin se oli semmonen tuon korkunen pikkunen ja nyt se on jo näin komia pikkupuu. Kyllä sitten vielä meikäläisenkin aikana kasvaa melkoisen komia tammi. Ja siinä on taas tätä pöheikköä, missä saa ötökät painaa ihan vapaasti. Ei ole pelkkää hienoksi ajettua nurmikkoa tosiaan tällä tontilla kyllä. Ja sitten on vielä tuo paikka tuolla, niin ihan täyttä ryteikköä tässä tuolta kasvihuoneen kautta kun kiertäisi, niin koko tämä alue tässä semmoista valjastamatonta aluetta, että kyllä täällä ötököiden pärjää, ei tarvi yhtään olla murheellinen, vaikka nyt meikäläinen tässä hiukan näitä reittejäkin tässä itelle raivailee. Tää valkea kuulas, joka taisi viime vuonna tuottaa 5 omenaa, niin kukkii nyt vallan komiasti, että onko siinä, taisin laskea, että 19 kukkaa on, että katsotaan montako omenaa sitten tulee. Voihan se olla, ettei tule yhtään, mutta veikkaisin, että eiköhän siitäkin pari tänä vuonna tuu. Kuusen kerkkääkin olisi täällä kovasti. Täytyy katsoa, jos tässä vielä ehtisi keräämään talteen, että koettaisi jotenkin sitä hyödyntää. Olisihan se ihan kiva siitäkin jotain tehdä. No nyt on nämä habaneerotkin löytänyt tiensä tänne kasvihuoneeseen. Hyvältä näyttää. Tänä vuonna tuli pistettyä ne onneksi hyvissä ajoin, niin tuottavatkin sitten vähän aikaisemmin. Pääsee tekemään näistä taas sitä chilikastiketta, että rommia ja ananassosetta ja sitten pohjaksi semmonen porukoitten reseptillä tehty mauste tomaattiseos, niin ai että siitä tulee kyllä hyvää kastiketta taas tänäkin vuonna. Voitaisiin tosta tempasta nämä loput kattorimat tuonne ulkopuolelle. Ne puuttuu vielä noista kattotuoleista tai noista, niin laitetaan nämä sinne kiinni ja
Siitä voitaisiin keksiä nuo pulikat tuonne ikkunoiden päällä, mikä puuttuu. Tarvitsisi täällä sitten vähän jotain listiäkin kyllä keksiä, että peittäisi vähän noita rakoja tosta, mutta hoidetaan nyt nämä ainakin alta pois, että jos tulee tuulta, niin pysyisi sitten paikat pystyssä. Ja tuolta nyt varmaan pahiten tulee sitten kylmää, jos noita pakkasöitä on. Toki ei tämä muutenkaan mikään erityisen tiivis tosiaan on, että täällä saisi olla tässäkin pienet listat oven tuossa molemmilla puolilla. Saisi vähän tiiviimmäksi tämä. Oikeastaan joka kauttaaltaan pistää semmonen, että olisi vähän niin kuin ikään kuin huullos sitten tuolle ovelle. Mutta joo, aloitetaan nyt tärkeimmistä ja edetään sitten sitä mukaan.
löysin tommosen kierron lankunpätkän tossa, niin voitaisiin siitä halkasta ensin sopivan kokoiset suoirot ja sitten katkaistaan ne tuolta. Luulen, että siinä mennään tommosella 50 millillä, ei siinä suurta heittoa pitäisi olla. Nuo vanhat ikkunanpokat ja sitten tuo puuvärkki ei ollut mitään ihan niin justiinsa, että siinä oli vähän semmosia pikkuheittoja, mutta pistetään sinne sitten tosiaan niitä täytelistoja sitten, jos jää isompia rakoja. Tehdään sitten aikanaan vähän laadukkaampi kasvihuone tosiaan, jos tästä harrastuksesta nyt sitten innostuu sen verran enemmän, että haluaa sitten panostaa. Noin. Mennään kattoo miten ne istuu. Hyttyset kiusaa. Tehdään pienet muokkaukset. Mistä tuli tiimi? Siinähän melkein jo työn tohina aikana niin alkoi ilmestymään täältä jo kurkkua pikkuhiljaa. Että en nyt muista montako siementä siihen tuli laitettua, mutta taitaa suurin osa siinä jo puskea läpi. Mä luulen, että
Tuossa kun näkyy yksi, niin tässä on vielä pari sitten. Että... Onko tuollakin? Taisi niitä, joo, tuollakin näkyisi olevan. Kyllä niitä taisi olla useampikin niitä siemeniä, mutta hyvältä näyttää. Mutta eiköhän siellä ole tällä kertaa tämä episodi tässä, että saatiin tämmönen pieni katsaus, että missä mennään. Ja ihan sinänsä hyvällä mallillahan täällä alkaa olemaankin tämän pihan ja puutarhan kannalta, että pienessä se tarvii lähteä tämä harrastelu liikkeelle ja sitä mukaan sitten kehittää, kun innostuu. Mutta kiitos taas oikein paljon, kun viihdyit videon parissa, ja jos kanavan sisältö kiinnostaa, niin heitä ihmeessä kanava myös tilaukseen, niin tavataan sitten seuraavienkin videoiden äärellä.